Hei, yksi psyykkinen taito, joka kulkee meillä käytännössä läpi koko elämän, on kuunteleminen. Ja nyt mä annan sulle pienen vinkin, miten sä voit kuuntelemista harjoitella. Etsi joku sellainen paikka, jossa on paljon hälinää. Se voi olla vaikka kaupungilla, torin keskellä tai ihan missä vaan, missä on hälinää. Mä menin äsken tonne rinteiden alapuolelle ja sen jälkeen pysähdy ja etsi sieltä äänistä se hallitsevin ääni. Mulla se tossa kohtaa, missä mä seisoin, oli musiikki. Siellä soi koko ajan musiikki taustalla. Sen jälkeen lähde sulkea se ääni pois. Sä kuulet sen kyllä, mutta sulje se pois. Laita katse siihen kohtaan, mitä ääntä sä lähdet kuuntelemaan. Ja tää harjoitus ei vie kauaa aikaa. Mä tein ehkä nyt 6-7 minuuttia about suurin piirtein. Ja mä löysin sieltä noin 8-9 erilaista ääntä, jota mä kuulin ja kuuntelin. Tää tosi helppo harjoitus auttaa sua myös jatkossa kuuntelemaan toisia ihmisiä vähän erillä sävyllä. Joten ota tää reeni pankkiin, sä voit tehdä tää ihan missä vaan. Ja mä takaan ja alleviivaan, että sä tulet kuuntelemaan ja kuulemaan muita ihmisiä jatkossa paljon paremmin.